Jumalauta, tämähän potkaisee ihan p***isti. Terve. Otsikon mukaisella aiheella mennään. Eli tuli käyty tuolla Tampereella asekauppa Erkki Lähdeniemellä. Ostin sieltä pari asetta ja käsitellään nyt, niin tässä tämä toinen niistä hankinnoista. Ja videon ajatus on, että tai niinkö kaava oli semmoinen, että lyhyesti esittelen, mistä on niinkö kyse. Sitten tuossa samalla, kun käyn tuon äkkiä läpi, putsaan pikkusen ja katsoin, että kaikki on mintissä, niin kerron vähän, että minkä takia tämmöinen ase. Ja sitten käydään tietenkin ampumassa nuo kuviot sille, että tietää, miten sillä osuu. Ja todennäköisesti ehkä kiekkojakin, jos valosa-aikaa riittää. Mutta kyseessä on siis Rossi, 12-76, kertalaukeava yksipiippunen haulikko. Ja tämä on tehty Tauruksen tehtaalla Brasiliassa. Ja vähän ehkä normaalisti, mitä Suomessa on totuttu haulikoita käyttää mekanismeiltaan, niin hieman poikkeaa siitä. Eli aukaisu niin tapahtuu tuosta iskuvasaran vieressä, on vipu, ase aukeaa. Ja tässä on niin kuin ejektori, ja tuo ejektori toimii aina. Eli vaikka siellä olisi ampumaton patruuni sisällä, niin tuo ejektori heittää sen sieltä pihalle. Sitten niin varmistin löytyy täältä sivusta. Aina se, mikä on näkyvillä, niin se kuva, eli S, vihreä S kun näkyy, niin se on niin kuin varmistettu. Ja sitten punainen F kun näkyy, niin on varmistamaton. Ja tosiaan niin tässä on vielä sitten hana tai iskuvasara. Eli käytännössä niin aina ennen ammuntaa niin iskuvasara pitää vetää taakse. Ja nyt se mun täytyy sitten opetella se tyyli, että miten mä tätä aion turvallisesti käyttää tuolla metällä. Eli meneekö sillä tavalla, että iskuvasara on takana, ase varmistettuna, jolloin täytyy tietenkin pystyä laittamaan toi varmistin ja sen jälkeen ampuu. Vai metästäänkö sillä tavalla, että aina kun tilanne tulee, niin iskuvasara taakse ampuu. Mutta se on sitten se, mikä pitää opetella. Jees, vinyyli tai muoviset nuo tukit tässä on. Ja tosiaan 12-76 ja puolisuppee piippu. Okei, no sitten siihen kysymykseen, että minkä takia. Ja siihen niin ensinnäkin täytyy vastata kysymykseen, että minkä takia yksi piippunen haulikko. No nyt niin, mä tykkään semmoisesta aika liikkuvasta metästyksestä, eli aika paljon kävelyä ja hiihtoa, jolloin sitten se aseen keveys on niin kuin, sillä on jonkin verran merkitystä. Ja toi mun oma tikka, toi M77 päällekkäispiippuinen, niin se on tosi sirorakenteinen. Ja siitä oikeastaan, jos niin kuin kevyempää asetta haluaa, niin sitten mennään tänne yksipiippusten haulikoitte maailmaan. Ja mä tosiaan halusin semmoisen kevyen ja silleen kätevän kokoisen haulikon, justiin tommosen, jos niinku vaikka koiran spanielin kanssa menee jossain ryteiköissä, tai sitten just itsekin kun kävelee ja jos se niinku karkotus tapahtuu niinku omista äänistä, niin se usein on vähän noista ryteiköistä ja siellä on hyvä olla kätevä ase. Ja sitten tähän, että se on yksi piippuna, eli kertalaukeava, niin yleensä tommosessa tilanteessa, kun se riista lähtee karkotettuna, niin se lähtee kyllä melkoista kyytiä ja aika harvoin on sille, että oikeasti niin olisi mahdollisuus ampua sitä useampaa kertaa kuin kerran. Niin se siinä oli ajatuksena. No sitten, minkä takia nimenomaan tämä Rossi? No, mä tietenkin itse, kun kattelin sitä Lähdeniemen sivusta, siellä oli paljon käytettyjä haulikoita. Ja mä ihastuin heti tuohon H45 tikkaan tietenkin, kun se on kotikylällä tehty ase ja näytti hienolta. Ja varasinkin sen puhelimella ja menin sitä sitten katsomaan. Ja siinä kun mä sitä tarkastin tai katoin, niin mä huomasin, että sehän painaa ihan älyttömästi. Siinä on niin vahva toi
piipun metallit on älyttömän paksut ja se paino käytännössä siis yhtä paljon kuin se mun M77. Ja sen lisäksi se oli ihan älyttömän pitkä. Elikkä näin ollen se ei vaan yksinkertaisesti niin sitä mun käyttötarkoitusta varten, niin se ei niinku siihen soveltunut. Siellä oli myöskin puuhaakin yksi piippusta ja sitten oli tietenkin tuota paikka eli IJ18. Mutta niissä oli sama homma, ne oli painavia ja yllättävän pitkiä. Toinen mikä niissä oli, niin oli se, että ne oli 16 kaliberisiä pääosiltaan, joku oli 12-70. 16 kaliberinenhän olisi tietenkin yksi piippusella ja varsinkin kevyellä aseella varmaan hyvä niin kuin sen rekyylin suhteen. Mutta 12 kaliberinen, niin tietenkin kun mulla muut haulikot 12 kaliberisiä, niin se patruuna huolto on huomattavasti helpompi toteuttaa, kun kaikki on samalla patruuna. Myöskin niin, tämä 12-76, niin se antaa niin kuin vielä enemmän mahdollisuuksia sen patruunan suhteen kuin sitten 12-70. Ja mikä myöskin, niin niissä vanhemmissa haulikoissa pääsääntöisesti kaikissa oli täyssuppea supistus, mikä sitten käytännössä niin estää niin kuin täyteisen ampumisen, jos vaikka kaurista haluaa täyteisellä ampua tai peuraa. No siitä nyt on tietenkin montaa mieltä ihmiset, että millä, mutta pääsääntöisesti niin se, mitä on lueskellut, niin olisi se puolisuppeen, niin kuin suppeen, millä täyteistä kannattaa ampua. Sitten myöskin se, että tämmöinen uudempi haulikko, niin tällä voi ampua myöskin terästä. Toisin kuin niillä vanhemmilla haulikoilla, niille ei oikein suositella ammuttavaksi terästä. Niin näin ollen sitten, vaikka tämä ei ollut se mun ensivalinta, mä en niin näistä synteettisistä osista välitä, mieluummin tietenkin puuta, mutta tämä oli kevyt, tähän löytyy paljon patruunoita, tämä mahdollistaa niin kuin melko laajasti ne erilaisten patruunoiden käytö, eli tämä vastasi sitä mun niin kuin vaatimuksia, sen takia mä päädyin tähän haulikkoon. Jees. Ja tää on tosiaan kevyt ja voisin kuvitella, että tää on ihan ontto täältä sisältä. Mä kurkkasin tonne sisälle, niin tää on ihan ontto täältä. Niin että voisin kuvitella, että jollain 12-76, niin se potkaisee melkoisesti, mutta sehän selviää tossa kohta. Okei, nyt tää on niinku esitelty, vähän kerrottu, että minkä takia mä oon tähän päätynyt. Ja sitten tossa ohi mennen mä putsasin tää ja kävin läpi. Eli täällä on ammuttu käytännössä koelaukaukset, että tälle ei juurikaan ammuttu tällä aseella. Yhdellä omistajalla tämä on mua ennen ollut. Selvä. Seuraavaksi lähdetäänkin kokeilemaan vähän eri patruunoilla kuvioita ja sitten voitaisiin ehkä kokeilla myöskin teräkselle läpäisyä mielenkiinnosta, kun terästä ei ole juurikaan tullut ammuttua. Niin. Se mikä jäi äsken mainitsematta, niin tosiaan nuo yksipiippuiset haulikothan on halpaa kuin saippua. Että tässäkin tapauksessa, niin jos tää olisi ollut ainut ase, jonka ostaa, niin lupa olisi ollut kalliimpi kuin itse ase. Että luvista niin ensimmäinen maksaa nytten, kun hinnat muuttu vuoden alusta, niin 105 € ja aseella hintaa 100 €, niin sen suhteen, että jos mulla oli tämä tarve, sen takia mä otin nyt samalla, kun sitten seuraavat on puolet halvempia, kun samalla kertaa ottaa useamman luvan, niin sen takia kannattaa yleensä. Mulla tosiaan pienoisrevolveri oli toinen ja sitten semmonen dummy launcheri oli toinen kaasuase sitten, mikä piti, niin katsotaan milloin mä sen saan, niin siitä tulee kans. Revolverista tulee jossain vaiheessa, mutta nyt ollaan täällä mun koeampuma-alueella. Siinä on maali, 75 senttiä halkasia ja tuolta tien reunalta kun ampuu, niin 35 metriä matkaa tulee. Ja tähän tuttu niille, ketkä on kattonut sitä videoa, kun Mossbergilla sitä uutta supparia testaili ja kuvioita ampunut, niin samaa, mutta testaillaan vähän nyt eri aseella ja vähän erilaisia patroniittoksia, että saadaanko me kuviota aikaiseksi. Tuosta hyvää lajittelijä kupeelta sitä teräytellä. Okei, ja aloitetaan Winchesteri
70 millisellä 40 grammasella, eli kakkosen paukku, 40 grammaa ja niklattu hauli. Eli patruna, mitä mä käytän yleensä tuossa tikassa. Ja suositus on, että tuelta ammuttais nämä kuviot, mutta mä samalla vähän katsoin sitten tota mun nostoa, että miten se tällä aseella, kun tässä ei ole muuta tähtäintä kuin tuo helmi tuolla eessä, niin miten käy. Ja rata näyttää vapaalta, niin pistetään haulia liikkeelle. Jumalauta, tämähän potkaisee ihan p***isti. Tästähän on syytä pitää kiinni. Okei. Siinä ei ihan hirveän montaa haulia ole, että hajottaa melko lailla. Vähän ehkä alavoittonen. Tosiaan tähtäsin tuohon. Helmi oli tuossa ristissä. Ja tosiaan melkoinen potku. Ei ole kyllä mikään semmoinen niinku, ehkä semmoinen ensiase. Vaikka aika usein noita yksipiippusia hankitaan ensiaseeksi. Ja ainakaan tuollaisella paukulla, niin aika raju. Täytyy ampua vähän lähempää tuo toinen, niin löytyisi vähän sitten se matka, että mistä se ampuminen tällä aseella on niin kuin parasta toteuttaa. Okei, nyt ollaan 25 metrissä ja osuu tuohon sormeen tuo hihna lenkki. Kokeillaanpas normaalistikinhan sitä jonkinlainen hanska on kädessä, että saisiko siitä vähän paremmin pitoa. Ja tosiaan melkoinen paukku. Mutta tosiaan 25 metriä ja sama paukku edelleen. Tässähän tosiaan tuo puolisuppe on. Mä oon käytännössä siis sitä, kun mä mietin tuota supistaja hommaakin, niin mä oon kumminkin tikallakin, niin pääosa ampunut sillä alapiipulla, mikä on puolisuppe. Mut katsotaan kuinka käy. No nyt kun oli valmistautunut tuohon potkuun, niin siitä jollain tapaa selviski. Mennään sitten tsiikaamaan. Okei, eli selkeästi toi ampumaetäisyys tällä paukulla varsinkin, niin on, mennään tuolla 20 metriä, 25 max paikkeilla. Tämän takia näitä täytyy tehdä näitä aina uudella aseella ja patruunoilla näitä koeammuntoja näkee. Sitten toinen mikä on, niin mulla selkeästi pikkusen alas menee noi osumat. Se voi olla joku liipasusta johtuva juttu tai sitten toi tähtäys, kun tuossa ei tosiaan kun toi helmi ja kun se nousee vähän erillä tavalla kuin tuo tikka. Mutta selkeästi niin tosiaan yli 25 metrin päähän niin heikkenee huomattavasti toi osuminen. Tai niin kuin, että saisi haulaja riittävästi siihen alueelle. Kokeillaan sitten tuolla toisella paukulla, mitä mä käytän metällä kanssa, toi Winchesterin ykkönen, eli se on 375. Ja kolme puolikasta mä yleensä käytän jänismetällä, ja siitä haulikeskustelua nyt on tuolla joka palstalla, ettei niin siitä ehkä kannata nyt keskustelua aloittaa kommenttikentässä kauhean pitkään, kun siinä on niin makuasioita. Tietenkin tärkeintä on, että se kävisi siihen pyssyyn. Koska jänistä osa ampuu jollakin 3 millisellä niin ympäri vuoden. Okei, kokeillaan sillä ykkösellä nyt ja katsotaan. Tämä sama matka pidetään tämä 25 metriä. Eli 12.70, 375 Winchesteri, 25 metriä matkaa. Ok. Mä ammuin nyt peräkkäin kaksi laukausta, niin näkee vähän, että minkälaisia aukkoja sinne tulee. Kyllähän tällä haulimäärällä nyt tulee
tulee tota jonkin verran tuolla puoli suppeella. Eli Nike 12.76, kolmonen, korjaan kakkonen näytti olevan tuo koko, eli 3.5. Ja tuota, katsotaan, tää on tosiaan sama millä ammuilla Mossbergilla, ja näinhän on kai mahdollista asesepän tehdä kierteetkin supisteille, jos sitten semmoista haluaa, mutta jes, koko taas. Okay. Siinä on nyt Naikin paukulla 25 metriä. Siinä on 170 haulia oli tuossa paukussa silloin kun viimeksi laski, ja nyt siihen osui 90. Eli puolet hauleista. Eli aika paljon hajoo toi kuvio tuollakin matkalla. Mutta mä ammun siihen toisen paukun vielä tosta samalta matkalta. Sitten täytyy koeammunta tehdä vielä lähempää, että löytyisi se semmonen sopiva kuvio. Katsotaan, mä otin vaan aika nirkaisesti patrunoita mukaan, mutta tuostahan niitä kotoa saa haettu. Noin. Kyllä sillä parempaa peittoa tulee tuolla 7.6. Mutta tosiaan 25 on näköjään tuommoinen niinku maksimimatka, mihin kannattaa ampua. No niin, nyt on 5 metriä pois matkasta, tultiin tähän parinkymmentä metriä. Kauhean lyhyeltä näyttää tää matka. Ja Winchesteri 3.5 niklattu hauli. Siinä on nyt toi vaneri lätkä päällä. Niin mä ammun tällä nyt siihen. Ja sitten merkkaan siitä ne osumat. Ja sitten ammun siihen vielä sitten lopussa tuolla rauta, eikö teräshaulilla. Niin sitten mä pystyn mittaan tönärillä tuolla navetalla, että sitä upotusta. Okei, mutta niklattu 3.5, 12.70 vinsu. 20 metriä matkaa. Mä en nyt ihan jokaista merkannut tuosta keskikohasta niin enimmät, mutta tuossa niin kun näkee hyvin sen, miten tuo vaikuttaa tuo 50 metriä tuohon haulien leviämiseen. Tuo on niin kun selkeästi tiukemman näköinen kuvio kuin mikä oli se aiempi. Että tuolla aseella se on nyt sitten se, ja tuolla paukulla, tuolla 3.5 niklatulla vinsulla, niin 12.70, niin se on siellä 20 metrissä sitten se ampumaetäisyys. Eli 12.76, 2.5, 3.5 Nike. Joo, ja tässäkin on selkeä ero siihen 20 metriin, niin tuossa haulien määrässä. Mutta kyllä siellä on edelleen aika isoja aukkoja tuolla. Et tällä nyt periaatteessa tai voi mennä näillä paukuilla metäälle, mutta kyllä tähän täytyisi löytää vähän paremmin käyviä paukkuja. Kokeillaan sitten terästä niin miten semmonen pelittelepi. Ja 32 grammanen. Tää on kolmonen. Tässä on vähän kun nää koot aina vähän riippuu siitä valmistajasta. Jos tuo koko on 3, niin onko se silloin sitten 3-millinen. No, ei se. Se täytyy paketista selvittää, mutta katsotaan terästä. Mä kuvittelin ottaneeni 3.5, mutta se voi olla 3 vähän pienempikin. Tää voi potkaistakin ihan kunnolla. Ja tosiaan siellä on vaneeri nyt, että näkee vähän tätä läpäisyä sitten.
Yllättävän mieto oli toi potku. Ehkä siinä on aika pieni, tai lataus ei ole ihan älyt. Joo. Aika lailla samanlaista kuviota. Nyt tuli tänne tiukempi kuvio. Nyt oikeastaan tää vanerimaa on, mutta mä näen ton läpäisyn, mutta näyttäisi ainakin siltä, että läpäisy ei ole samaa luokkaa kuin tuolla. Tosiaan jos se on pienempi haulikin, niin sekinhän tietenkin siihen tekee vähän. Täytyy tönärillä mitata se ja selvittää tuo pauku koko, mitä se vastaa. Mä en oo terästä juurikaan ikinä käyttänyt, kun ei tuota vesilintuhommaa ei ole tullut tehtyä. Mä ammun tuohon paperiin vielä tuolla teräksellä, niin näkee sillä vähän sitä kuviota. Täällä navetalla tullut semmonen päivitys, että mulla on tässä vähän sähköhommat tai sähköjen uusiminen pahasti keskiä. Tuo yksi valokytkin ei ole käytössä, niin tuolta on saanut valot tuolta takaa päälle. Ja mä sain tota isältä joululahjaksi tämmöset heavy duty ledit. Ja ne tota on nyt tommosella etäohjattavalla pistorasialla tuolta vetty väliaikaisesti, eli pysyvästi, niin tota, tuolla tavalla tästä pystyy sitten sammuttamaan ja pistään päälle, että on hyvä kulkea. Nämä on kyllä erinomaiset. Mitä on tää läpäisy homma nytte? Tuo teräs olisi siinä mielessä hyvä, kun tässäkin on paikoin semmosia, että tuolta rusakoita tulee tuolta läheltä järven rantaa etittyä, niin silloin melkein se, tai silloin se pitäisi olla se teräs. Ja sitten on paikkapoikaisen kosteiko määritelmähän on aika epämääräinen, mutta eikä tuo, eli jos nuo nyt tuli läpi tästä vanerista, tämä vaneri on niinku 15 milliä paksu. Tuli se niklattu. Tällä mä saan 7 milliä. Pitääpä koittaa työntää joku rautalanka tuonne. Semmonen 7 milliä oli tuo upotus tuolla teräshaulilla. Puolet vähemmän se tuota uppos sinne. Täytyy tota tosiaan selvittää toi koko vielä, että paljonko se on, mutta mä en nyt mistään löytänyt selkeää ohjetta, että mikä on niinku hyvä läpäisy. Että paljonko esimerkiksi tätä vaneria pitäisi mennä sillä teräshaulla, että se on niinku hyvä. Tuo lyijy nyt selkeästi on niklattu, niin sehän menee kyllä, jos se vanerista menee läpi, niin tuskin se nyt ihan nahkan pintaa rusakolla jää. Mutta jos siellä joku tietää, niin kertokaa ihmeessä. Mutta semmonen, puolet vähemmän meni, upotti tuo teräs kuin tuo niklattu lyijyhauli. No niin, tervehdys, ollaan päästy tänne valosalla vielä, niin vähän kiekkoja ampumaan ja mulla on tämmönen heitin. Tässä on muutama vähän vanhempi kiekko, katsotaan meneekö ne palasiksi tuosta jo lentoonlähtövaiheessa. Mutta jonkin verran tommosia vähän vanhempia kiekkopaukkoja, niin on hyvä päästä niistä eroonkin. Vähän harjoitellaan tota nostoa ja yritetään sitten rikkoa kiekkoja. Ja nyt mä teen sillä tavalla, niin kuin mä tekisin metälläkin, eli mulla on toi hana tuolla edessä ja mä sen vedän sitten samalla, kun kiekko lähtee. No se meni ainakin rikki. Sitten laitetaan uutta kiekkoa paikalleen ja uutta namua kammariin. Se ei mennyt ihan täysin
mutta aivan hyvin. Näitä savikiekkopaukkuja on kyllä ihan... Pannaanpa sitä tonne, niin se lentää vähän eri suuntaan. Savikiekkopaukkuja on tällä kyllä aivan miellyttävä ampua. Kyllä tällä kiekot menee ihan mukavasti rikki. Toki tässä tulee nyt se, että kun mä itse polkasen, niin tiedän milloin se lähtee. Ja se lähtee aina aika lailla samaan suuntaan, vähän siitä riippuen mihin kohti kiekon laittaa. Mä tässä ammuskelen nyt jonkin aikaa, opiskelen tämän aseen kanssa. Alku ainakin näyttää ihan lupaavalta, ehkä se oli aloittelijan tuuri. Viimeinen kiekko, hirveät paineet. Meni onneksi rikki. Okei, siinä oli Rossi 12.76. Sen esittely ja sitten niin vähän perusteluita hankinnalle ja sitten kuvioammunta ja sitten näitä kiekkojen ammuntaa. Ja siihen metäisyyspaukkuun täytyy vielä vähän nähdä vaivaa, että löytyisi semmoinen tosi tai hyvin käyvä paukku. Noilla nyt pystyy kunhan muistaa se etäisyyden, että 20 metriä ei paljon pitemmälle kannata ampua. Okei, tulossa on sitten pienoisrevolverista Nagantti äänenvaimennettu 22, niin siitä on tulossa samantyylinen esittelyvideo. Okei, hei. Kiitos taas seurasta ja palataan sitten jossain merkeissä taas seuraavan videon parissa. Se on morjesta.